Kyllä se tietenkin kylkiluuta murtui, aivotärähdystä tuli ja sormi murskaantui. Vanha klassikko, talon räjäytys, mistä räjäytettiin vanha sokeritehdas, siis tämmöinen ihan kerrostalo, tehdasrakennus. Ja jarppi pistettiin sinne katolle ja se räjäytettiin niin kuin kasinoit räjäytetään tavallaan tuo Vegasissa, että nehän pitää niin kuin kerros kerrokselta vaan mennä lysyyn ja kasaan. Miten jarppi voi seisoa siellä katolla, että pistetään se perus Pekka Niskan tuommoiseen niin kuin kurkeen kiinni köydellä. Toteutushan oli vähän erilainen, mutta sen panostettiin kunnolla niin kuin pitääkin ainakin kuuleman mukaan. Räjäytysnappi painettiin, niin ekana tippui katto ja jarppi tippui rakennuksen sisälle ja sit kaatui seinät tälleen ja jarppi jäi sinne niin kuin kaiken sen betonin moskan niin kuin väliin. Ja onni onnettomuudessa se niin kuin lähellä oli, ettei kuollut. Kyllä sit tietenkin niin kuin kylkiluuta murtui, aivotärähdystä tuli ja sormi murskaantui ja muuta tämmöistä, mutta